Okay. Decent looking, 5 spins to go. We got 2 wild lights already. Joo. Siitä tuli 2 kappaletta lisäwildlineja. Nyt tulee muuten wildeja vähintään 3, kattokas. 1 niin kuin mä sanoin. Sieltä tuli 1 wildline lisää, 5 wildlinea ainakin. Niin. Se vielä puolet lisää lopuista. Tuplataan toi vielä lopuista. Juu, ei haittaisi yhtään. Esimerkiksi tää peli osaa sen tehdä kyllä. Aivan. Ei mene läpi. Ei, mutta on vittu tarvii isoja kertoimia nyt. 1,50. 50, 25. Anna! 1,50. No onhan se siitä. Tää on hyvä jo. Tää on vittu. Tää on hyvä Anna jo. toinen iso. No on No hyvä, vittu, ei valiteta. Pullo yhdellä ylemmästä asuu Joo, 8 miljardia. Kyllä. Ei tän huono tämäkään. Ei se ihan paskaa, että on se nyt kuitenkin jotain pelejä. Eihän nää nyt niin vaikeita pelejä. Joo. No 5,5 tonnia. 5,5 tonnia, mutta ei tuplattu. Eihän mä ole sanoin. Ei ole lähelläkään. Ei ole lähelläkään tuplia edes. No, sanotaan, että ekaksi rundiksi ihan ok. Ei se aina tarvitse maksimeilla olla. Tää vittua. Joo. Niin. Eihän tässä nyt Niin. silleen niin mitään. Niin. Niin. Mitäs tähän nyt sitten? Siinä. Onko se sitten kasinolle tän näköisen ajattaa? Huomenna vapaa päivä ja... Ai joo! Onhan siinä! Mitä vittua? On siinä. Mitä vittua? Onneksi on Ei mitään vittua. 1,50. 43 totaali. 43 totaali, se on siinä. Anna 2,5 joku. Vittu vihdoin Tero. 43. Vihdoin se tapahtuu. 43 Vihdoin se totaali. tapahtuu. 2,5 tää maalissa. Ei. Perkkele, Anna vielä joku. yksi iso. 20 tää maalissa. Vittu, Ei otetaan. Vittu mun kädet tärisee. Joo, ei oo maksimit, sori siitä. Ei me saatu maksimiin, mutta välillä sivuosumakin on ihan hyvä. Mitä tää tapahtuu? Ei vittu hajuakaan. Joo, tää on 16, tää on joku 12 tonne. 20 tonnia! Tää on joku 20 tonne. Max Mini. Aivan ei muuten väliä, kun meillä oli pohjalla vähän. Kato se edellinen voitto. Niin meillä on se 5 tonnin pohja Niin, siellä. kato pikku sivari pohjalla, niin sehän oli siinä. Nyt on muuten. Hei, nyt on juontajan vuoro. Nyt on mun vuoro. Huli. Nyt näytä sitten vittu. Ei jumalauta, älä töksähdä. Nonni, hyvät taas oli vittu. Älä jaksa vittu. Ei tuu patukka. Missä on juontajan patukas silloin kun olisi patee? No nyt voi sanoa 100 kerroin. No käy. On ne kuitenkin nalli, kato. 35 nallia ja patukkaa ja pulloa ja kyllä nyt jotain maksaa. Tolla lailla. 2 keijoa. 2,5 keijoa. Saa juhlia. Ai vittua lisää. Ei. Vitu hemuli. Kelakka kun olisi tullut yksi pötkö tohon kun olisi vielä tusahtanut, niin vittu olisi ollut kyllä komea, mutta... Tietää etukäteen, että tulee 5 vs, niin ei tarvitse edes jännittää. Sen kun katsoo, miten hienot kertoimet tulee. On hyvä! Come on! Mitä vittua? Siitä. Ei ollut 5, mutta on niitä jumalauta 3. Jumalauta! Joo, 35,5 tonnia, vittu, terve! Ai vittu. Onko vähän helppo peli? 35 keilaa. Tällä 10 panoksella kun alkaa miettimään, niin tällähän on näitä ihan kivoja pommeja osunutkin mulle, niin samanlaista vaan, muutama tolppa siihen ja töttörö. Toivottavasti jo ihan 0. Jotain saatais, niin olisi aika kiva. Hyi vittu, ei siellä ole kuin lesboja, ei siellä mitään muuta valitettavasti. Eipä siellä ole.
jotain tuhnoa, mutta ei nollaksi ainakaan jäänyt. Tolppa ainakin nousee. Pistäpä muutama rutinapönttö siihen. Pistä, hunen säkkejä tulee. Hunen säkkejä tulee ja sitten siellä on joo, kyllä. Okei, väläytäs vähän. Yes! Jotain on se yksi mutteri siellä sentään, yes! Anna vaan vittu, on siellä paskaa, mut ihan sama. Anna joku iso sinne nytte. 10 on iso 9 siellä ihan sama. Yes! Saatana! Yeah! Let's go! Let's go! On se hienoa! On se hienoa ja se vetää, kun tyhjästää tämän setin taas. On se melkoinen lesbo, on se melkoinen transsukupuolinen henkilö. Mieletöntä tyhjytystä. Vähän pätkähti. Lopettakaa se vitun märinä, kun juontaja printtaa. 100 kiloa ulos lupa on annettu. On myönnetty. Mulla on muutenkin 2 kiloa itellä sisässä ja sitten juontaja ajaa ja vieverit katselee ja nauttii. Lopullinen päätös pitää aina olla kimpan kapteenilla. Mä kyllä kuuntelen chattia tosi hyvin, mutta välillä vaan. Ai jumalauta, nyt se 100 kerran kerrasta vittu. Olisiko vuoro? Eikä siihen sitä päästä ole kuin hattuhemuli, niin eihän se nyt kauheasti maksa kuitenkaan. Anna nyt 100 sen kerroin vähän käy, kutkuttelee vähän. 20 käy. No käy. Kai toi jotain maksaa. Oho. Vataa! Ja toiset 20 keijoa vittu, että paukaatte! Tolla lailla, no 18 keijoa. No. Oh, yes! Come on! Penny! Ha! Nice! Yeah! 25! Oi! That's pretty cool. Yeah. Mitä sanot tohon? Now we fuck. Oh god. That's a max win. Yeah. Another max win. Second max win for this week. Yes. No. Epi said yesterday. Oh my fucking god! Oh my fucking god! Just when I said! Just when I said! What the fuck? What? I was just saying I haven't got anything from this. I just said fucking minute ago. Not a single one fucking win from this game. Oh my fucking god. What the fuck? What the fuck? What the hell? What the hell? What the hell? Finally! Finally! Fuck yeah! Fuck yeah! 4th base game hit. Oh my fucking god. 22k! Well, it gave the duel bonus. What a timing! Come on, let this be a good one now. It's always so freaking exciting with 25€ bet. And you are afraid of that 0 bonus. No, not like that. Herra Jumala! Mitä vittua? Oh my fucking god! Oh my fucking god! Oh my fucking god! Oh my fucking god!
Hello YouTube! My biggest win ever! Oh my god. Oh my fucking god. Oh my god, I'm shaking. Over 100k. What the fuck? 270,000! 270,000! 270,000! 200